Keskiviikkona 30. marraskuuta nähtiin Etelä-Pohjanmaan opistolla Remember the Time-esityksen ensi ilta. Esityksessä nähtiin Michael Jacksonin inspiroimia tanssilinjalaisten omaperäisiä ja vauhdikkaita sooloesityksiä sekä teatterilinjalaisten kanssa toteutettuja ryhmäkoreografioita. Haastattelimme Remember the Time-esityksen vastuuhenkilöä Noora Kolasta, joka mahdollisti tämän upean esityskokonaisuuden. Mä oon Kolasen Noora ja mä oon kotoisin tuolta Pohjois-Suomesta Keminmaa-nimisestä pienestä kunnasta. Mitä aineita opetat Etelä-Pohjanmaan opistolla? Eli mä vastaan tanssitaiteen linjan opetuksesta, pääsääntöisesti kaikki tanssitekniikat, eli mä opetan jazz-tanssia, show-tanssia, nykytanssia, klassista balettia, improvisaatiota ja kehonhuoltoa, eli aikamoinen repertuaari löytyy. Oliko paljon järjestelyä Remember the Time-esitykseen? No kyllä me ollaan valmistauduttu ihan koko tämä syksy, eli pääosassahan tässä on tanssilinjan opiskelijoiden soolokoreografiat, eli he ovat itse tehneet omat koreografiansa, ja niitä on syyskuun alusta asti nyt työstetty, ja sitten siellä on kolme tämmöistä isompaa ryhmänumeroa, missä sitten nähdään myöskin meidän teatteritaiteen opiskelijoita mukana, että kyllä me ollaan koko syksy töitä tehty. Mistä saitte idean Michael Jackson teemaan? Mulle itselle on aina tärkeä jotenkin nivoa vähän niitä esityksiä yhteen, että helposti tulee aina vähän rikkonainen, kun jokainen tekee tosiaan omista lähtökohdista niitä soolokoreografioita, niin musta on kiva valita semmoinen yksi tavallaan punainen lanka ja semmoinen kantava teema. Kuinka paljon Michael Jacksonilla on merkitystä tanssikulttuuria kohtaan? No kyllä siis hänen merkitys ja hänen musiikin merkitys on niinku kiistaton, että varmaan ainakin meitä, jotka tuolla 80-luvun alkupuolella oman tanssiharrastuksen on niinku aloittanut, niin meitä tietysti niinku vielä enemmän se koskettaa ja se musiikki on silloin jo niinku ollut tosi iso juttu ja Michael Jackson on ollut tämmöinen uranuurtaja musiikkivideoiden saralla ja toki sieltä sitten on niinku vaikutteita haettu kautta oikeastaan aikoja ihan näihin päiviin saakka, edelleen voimakas vaikutus kyllä hänellä on ollut. Millaiset tunnelmat ovat tällä hetkellä? No odottavan innokkaat ja ihan mahtava energia. Me ollaan tänään tehty harjoitus ja sitten niin kuin harjoitus läpimeno vielä, että kyllä kaikki on tehnyt 110 vähintäänkin lasissa. Että tosiaan, niin kuin, että kyllä nyt yleisöä kovasti odotellaan, että työ on nyt tehty. Kuitenkin ennen esityksen alkulämmittelyä tanssi- ja teatterilinjalaiset huoliteltiin maskeerauksella. Maskeerauspuolen opiskelijat ovat näyttävät sekä karmaisevat meikit esiintyjille. Saimme haastateltavaksi maskeerauspuolen opiskelijan, joka kertoi meille esitysten maskeista. Kukas olet ja mistä päin olet kotosi? Elikkä Emmi Lehtovaara olen ja ihan Seinäjoelta kotosin. Oletko sä kuinka paljon harjoitellut tuota maskeerausta niin kuin just tätä iltaa varten? No just tuota tiettyä maskia, mitä mä nyt tein tälle tanssilinjan tytölle, niin kerran ollaan harjoiteltu. Että sitten ollaan niin kuin suunniteltu ollaan ja sitten on kotona kyllä pyörinyt mielessä. Mitä eroa tuota tanssia ja teatterilinjalaisten meikeissä on vai onko niissä mitään eroa? No nyt tähän tiettyyn näytökseen, niin tanssilinjalaisille tuli nämä omat soololinjojen meikit, sooloesitysten meikit. Esimerkiksi mun mallille tuli sitten, tai mun tanssijalle tuli ihan tämmöinen kauneusmeikki, kaunis näyttävä meikki. Ja sitten teatterilinjalle sitten tehdään tällaiset hirveät zombimaskit, että niistä tulee kauhean näköisiä. Tai tarkoitus ainakin olisi. Miten sun piti valmistautua ennen kuin tämä sun tanssilinjalainen tuli sinne maskiin? Ihan otin kaikki tarvittavat meikit ja välineet esille, että ei mitään ihmeellistä muuten. Okei, no kuinka se onnistui se meikki? Oikein hyvin, että ihan kaikista paras suoritus tähän mennessä, mitä on harjoiteltu. Pelottavat zombit ja häikäisevät tanssit loivatkin oman tunnelmansa esityksiin. Ennen esitystä jännitys oli lähes käsin kosketeltavissa, mutta millaiset tunnelmat tanssilinjan opiskelijalla Emilia Granholmilla oli? Mä oon Granholm Emilia ja mä tuun Kauhajoelta. Millainen kokemus on niin kun valmistele itse semmoinen soolokoreografia ja mistä sä oot saanut inspiraatiossa? No tavallaan kun tää pohjautuu niin kun Michael Jacksonin musiikkiin, tämä koko
esitys tänään, niin tavallaan mä etin ensin sellaisen biisin, joka niinku kuulostaa hyvältä ja mihinkä olisi niinku kiva tehdä. Että niiden kompositioiden avulla, eli tavallaan pakotetaan, niin sanotusti pakotetaan tekemään liikettä, että sen kautta ja sitten musiikista ja sitten ideoita, niin kuin mistä ikinä vain saa niin kuin ideoita, niin joo. Sieltä. Joudutko sä niin kuin tekemään paljon muutoksia sitten, kun te rupesitte sovittelemaan yhteen näitä soolokoreografioita? Että muuttuuko se niin kuin paljon siitä, mitä se oli ensinnä? No oikeastaan ei se nyt kauheasti, että sitä on niin kuin, mä oon itse henkilökohtaisesti sitä työstänyt niin kuin pikkuhiljaa vain eteenpäin. Että kyllähän se aina vähän muuttuu, että ei ole, muutama päivä sitten mä tein vielä pieniä muutoksia, mutta kyllä se on aika niin kuin sillä ehyenä pysynyt. Joo. Kuinka paljon te olette saaneet vaikuttaa esitysten pukuihin ja maskeeraukseen? No, kaikki soolojen puvut on omasta takaa. Itse on saanut niin kuin päättää siihen, että mikä siihen sopisi. Ja totta kai opettaja Noora on meitä auttanut. Ja sitten nämä ryhmäkoreografiat on katsottu, että mitä itseltä löytyy. Ja tätä EP-opiston puvuvarastoa on käytetty hyväksi. Ja sitten tämä maski on, meillä on jokaisella tavallaan oma maskeeraaja ja sille on saanut sitten kertoa sen idean, mikä on siinä omassa soolossa ja mikä tarina siinä on ja tämmöistä, että näin. Mitä sä odotat tältä illalta? Odotan, no varmaan niin kuin sitä, että pääsee esiintymään, että pääsee niin kuin esittämään yleisölle nyt, niin kuin, tai kun on ensi ilta, niin tavallaan me ollaan jo niin valmiita, että enää puuttuu vain yleisö. Kaikki näytti täysin valmiilta yleisön saapuessa paikalle. Näytöksen tanssikoreografiat kulkivat eteenpäin Michael Jacksonin tunnettujen hittien tahdissa. Ryhmäkoreografioissa nähtiin jopa Michael Jacksonin tunnettu musiikkivideon tanssikoreografia.